No niin, se on morjesta. Hei, me ollaan Lumin kanssa tultu ehkä Suomen tunnetuimmalle vaellusreitille, eli tietysti Karhunkierrokselle. Ja meillä on itse asiassa tarkoitus tehdä tämä Karhunkierros pikkasen ehkä normaalista poikkeavalla tavalla. Meillä on nimittäin backrafti mukana, eli meillä on tarkoitus vähän yhdistellä tässä Karhunkierroksella vähän patikointia ja sitten melontaa. Ja tosiaan meillä on tarkoitus vetää ihan tuo pitkä karhunkierros. Tosiaan me tartattiin tuossa aamutuimaan tuolta Hautajärveltä, jossa on se Karhunkierroksen luontokeskus. Ja ollaan nyt tässä käppäilty 4 kilometriä. Ja pidettiin äsken tuossa pieni lounastauko. Ja nyt ollaan tuossa sitten jatkamassa eteenpäin. Ajatuksena oli, että kävelään tästä vielä semmonen 2-3 kilsaa. Ja siitä olisi tarkoitus pistää backrafti vesille ja lähteä melomaan ainakin tuonne Savilammelle asti. No niin, me tosiaan siitä ruokapaikalta käveltiin vielä semmonen 2-3 kilsaa eräälle laavulle. Ja siitä tosiaan sitten laitettiin toi backdraft vesille. Ja tuossa laskettiinkin jo pieni pätkä, tommoista aika koskista pätkää oli toi. Tosi tämmöistä helppoa ykkösluokan koskea, mutta aika kivistä sellaista. Et en tiedä, onko toi vesi normaalia matalammalla vai onko se ihan normaalin matala tähän aikaan kesästä. Mut siinä saa tosissaan väistellä noita kiviä. Me rantauduttiin Lumin kanssa tämmöiselle pikkusaarelle tässä keskellä jokea. Ja tässä saarella, niin kuin tuosta kuvasta näkyy taustalla, niin on tommonen hieno iso kallio tai lohkare. Se on tosi näyttävä, kun tulee tuolta kauempaa, niin se on kyllä hienon näköinen. Ja tätä saartahan pääsee ihailemaan tuon Karhunkierroksen varrella. Tuossa on tommoset rappuset, mitkä laskeutuu tänne kanjoniin. Tänne melkein laskeutuu tuohon joelle asti, mutta siitä tosi hyvin näkee kyllä tämän paikan myös, jos on ihan jalan liikkeellä. No niin, nyt on toi Savinajoki laskettu ja päästiin Savilammelle. Ja oikeastaan heti kun siihen lammelle tultiin, niin ruvettiin skauttailemaan hyvää yöpymispaikkaa. Ja noustiinkin tällaista aika jyrkkää risukkoista kallioseinämää ylöspäin ja löydettiin tämmönen ihan kiva tasainen paikka. Tossa missä toi teltta nyt on, niin siinä oli jo valmiiksi hyvin tampattu sellainen alue, mihin kivasti sitten teltan sai. Muutenhan tää on tällaista aika varvukkoista ja kivistä tää maasto, niin hankala saada sellaista hyvää telttapaikkaa.
Aamupalaksi mä ajattelin jälleen kerran tehdä ehkä jo klassikkoasemaan, ainakin omalla kanavalla nousseen banaaniletun. Ja siihen tulee kolme ainesosaa, eli tietysti banaani, joka mulla on tässä minigrippussissa hieman ehkä murskaantuneena. Sitten tässä toisessa minigrippussissa on kananmunajauhetta ja sitten tähän vehnäjauhoa. Ja nämä tosiaan miksataan yhteen ja sitten siitä tulee taikina ja sitten niistä paistetaan lettuja. Niin eiköhän ruveta aamupala hommiin. No niin, vihdoin taas rojakin kyydissä ja toinen päivä voi reissupuolesta lähteä liikkeelle. Tosiaan me lähdetään aluksi ainakin näin meloen liikkeelle. Tuossa pitäisi heti tulla sellainen pikku koski. Se oli, mä katsoin kartasta, niin se oli Savikoski-niminen koski. Et käydään siinä katsomassa, että minkälainen se on, ja jos siitä pääsee turvallisesti laskemaan, niin lasketaan siitä. Ja sitten melotaan siitä 4 kilsaa. Sieltä tulee sellainen paikka kuin Taivaan Hengäs. Sitä ei pysty laskemaan, joten me siinä otetaan kamat maitse. Ja varmaan sitten käppäilään siitä joku matka, muutamia kilometrejä. Siinä oli joku koski siinä matkan varrella, niin varmaan sen kosken jälkeen kävellään ja sitten siitä lähdetään taas uudestaan melomaan tonne Oulangan luontokeskukselle, jonne sitten, tai jos se varmaan pidetään sitten lounastauko, tai ainakin niissä tuntumissa pidetään lounastauko. Mutta katsotaan ensimmäinen eka koski tuosta, että pystyy sen laskemaan ja katsotaan sitten eteenpäin. Ja tosiaan toi joki, mikä tuosta nyt alkaa, niin sehän on Oulankajoki. Se yhtyy tähän Savilampeen ja tosiaan jatkaa sitten tuosta tonne alaspäin ja menee aina tonne Venäjän puolelle asti. Joo, se oli tosiaan tämmönen ihan helppo pieni koski, että siinä ei ollut mitään isompia haasteita. Tähän Taivalkonkaan saarelle olikin rakennettu tällaiset kajakkikanotti väylät, jotka näkyy tuossa taustalla, niin me varmaan kuljetaan siitä ja pistetään sitten siellä kajakki uudestaan vesille ja lähdetään melomaan. Tuossa vasemmalla vielä pauhuu tuo Taivalkenkään toinen puoli. Se on huomattavasti kivisempi puoli. Ennen Oulangan luontokeskusta pitäisi tulla vielä yksi koski tässä välissä, joka näkyy itse asiassa tuossa meidän edessä. En tiedä yhtään, että minkälainen koski on kyseessä, mutta se näyttää, että se on tosi helppo koski, tommonen, jopa voisi nivaksi kutsua. Ei ole juurikaan
hankaluuksia vetää tätä koskea läpi. Pysähdytäänkin tuossa pikkasen nyt aikaisemmin. Lomi vähän tuossa hermostuu, kun se ei jaksa istua varmaan tuossa kajakissa, niin tässä Backraftissa, niin tuossa näytti olevan semmonen ihan kohtalainen paikka, niin varmaan siihen pysähdyttää ja syö vähän lounasta ja sitten jatketaan tätä matkaa. Ja varmaan pysähdytään siellä Oulangan luontokeskuksella, että siellä ainakin voisi kahvit juo, jos ei muuta. Jos se nyt on tulemaan vielä auki, kun sinne mennään. Toi Oulangan luontokeskus olikin ehtinyt mennä jo kiinni. Kello oli just vähän yli 6, kun me siihen tultiin ja se meni 6 kiinni. Mutta me tosiaan lähdettiin jatkaa käppäilyä eteenpäin ja tonne Kiutoskönkäälle asti ja sitten sen jälkeen taas sitten uudestaan laitetaan Backrafti vesille ja jatketaan matkaa. No niin, päästiin vihdoin tuosta Kiutonkönkään ohi ja tästä oikeastaan alkaa sitten meidän viimeinen melontaetappi. Eli tästä Oulankojokia pitkin pääsee aina tonne Venäjän rajalle asti ilman että joutuu ohittelemaan maitse mitään isompia esteitä. Et tässä loppuosassa ei pitäisi olla myöskään mitään koskia, että jotain nivoja tässä saattaa, tai tässä onkin matkan varrella. Meillä on semmonen varmaan semmonen vielä tunteroinen melotaan tässä. Ja sitten yritetään löytää joku hyvä leiripaikka. Että tässä pitäisi olla paljon sellaisia pieniä hiekkarantoja. Niin jonkun sellaisen viereen olisi kiva saada pistettyä leiri pystyyn. Jos olette miettinyt, että minkä takia lumilla on välillä ollut tällaiset housut jalassa, niin ne on ihan sen takia, että ne ei ehkä siis hyttysten ja paarmojen pistot lumin tonne alavatsaan, mikä tietysti koirilla on paljas, tai siellä ei ole karvoja. Ja mä virittelin tuollaisesta teepaidasta noi housut lumille. Toi teepaitahan oli alun perin valkoinen. Mutta nyt, koska lumi on pyörinyt ties missä, oinun välillä, ollut hiekalla, ollut savimaassa ja ties missä, niin toi paidan väri on muuttunut tällaiseksi vaalean harmaaksi tämän reissun aikana. Lumi alkoi kanssa nukkua nyt tuossa ulkona, niin laitoin sille tuollaisen hyttyshatun päähän, niin se sitten ehkä siis myös puremia tuohon kuonoon, koska se on toinen paikka, mihin noi hyttyset tahtoo koiraa purra. Hyttysten määrä nyt niin kuin täällä on mun mielestä ollut sellainen niin kuin kohtalainen. Et kyllähän täällä hyttysiä ja paarmoja on, mutta jos mä vertaan viime vuoteen, kun oli Pöyriserven erämaassa, jossa hyttysiä oli jotain aivan järkyttävä määrä. Siis mä en ole koskaan kokenut sellaista hyttysmäärää. Ja se on sellainen niin kuin kultainen standardi, mitä mä käytän niin kuin, hyttysten määrän luokittelussa. Et Pöyriserven erämaa on niin kuin täällä, niin jos vertaan nyt tähän reissuun, niin se on jossain niin kuin ehkä 50% sen alapuolella. Et siihen verrattuna tämä ei ole kyllä niin kuin kovinkaan iso hyttysmäärä ja paarmamäärä mun mielestä. Mutta kyllähän täällä niinku huitoa saa ja kyllä täällä hyttysmyrkkyä menee, et ei siinä, mutta
ei todellakaan ole lähelläkään sitä luokkaa, mitä siellä silloin oli. No niin, me päästäänkin tänään pikkasen aikaisemmin jo liikenteeseen. Kello on 8:30. Herättiin jo varmaan joskus 7 maissa. Tuossa alkoi tulee niin kuuma tuolla teltassa, kun tuo aurinko porottaa sinne, niin siinä ei kunnolla oikein ilman tahdo kiertää, niin oli vaan pakko tulla ulos teltasta ja ryhtyä aamutoimiin. Eilenhän me lähdettiin vasta tuossa 12:30 aikaa liikenteeseen, kun oltiin siellä metsän keskellä, niin siellä hyvin puut varjosti. Mut joo, eipä siinä. Tässä olisi tänään semmonen joku varmaan 15-16 kilsaa melomista Oulankajokea alaspäin ja sitten alkaa patikointi kohti Juumaa. Tää Oulankajoen loppuosa, mitä nyt ollaan tässä melottu, niin tässä on monin paikoin tosi mukava virtaus. Ja tätä pääseekin melomaan aika tällaista hyvää tahtia. Tää on tietysti tosi kiva juttu ja muutenkin matka menee joutuisasti tässä näin. Tosi komeita maisemia. Tällaista korkeata hiekkasärkkää, mikä tossa on, ja hienoja pikkurantoja tossa ja tosi hieno mesta. Ei kertaakaan hypännyt ennen pois kajakista, mutta näköjään poro oli liikaa sille. Ja tossa oli vielä aika matalaa, niin se sai jalat pohjaan, niin se varmaan uskaltaa senkin takia hypätä pois tuosta backraft-kyydistä. Onneksi meillä on tässä napanuora toistimen välillä, niin se ei kauas sitten pääse karkaamaan, jos se päättää pois hypätä. Joo, pysähdyttiin tämmöiselle hienolle, isolle hiekkarannalle. Tässä on komeata, jyrkkää kallio seinämää tuossa taustalla ja tämmönen pieni poukama. Heitettiin tuon backraftia. Tuolla takana jatkuu loputon ranta. Ollaan tässä pikkasen enemmän pidetty näitä brekkejä, koska lumi on vähän tuntuu olevan turhautunut tuohon backraftissa istumiseen. Veikkaan, että johtuu siitä, että kun me ei aamulla tehty mitään kävelylenkkiä oikeastaan, että lähdettiin saman tien melomaan, niin sillä on niin paljon varmaan energiaa, että se haluaisi päästä touhuamaan ja kävelemään ja juoksemaan ja puremaan keppejä ja niin edespäin. Niin täytyy pidellä tässä pikkasen useammin näitä brekkejä, niin se ei hypi seinille siellä backraftissa. Se on nyt jo tuossa muutaman kerran itekseen hypännyt pois tuollaisissa matalissa kohdissa tuosta backraftista, niin mä ajattelin, että parempi vaan pitää enemmän breikkiä, niin se saa purkaa energiaa. Tuossa vasemmalla puolella taitaa olla toi Jäkälän mutka. Tämä on yksi luonteva tapa lopettaa tämmönen melontareitti. Tuohon tulee autotie ja tuossa on nähtävästi näköjään parkkipaikka ja ainakin useampia
tai muutama auto parkissa. Ja etenkin silloin, jos tekee tosiaan vaan melontareissun ja on esimerkiksi kiinteällä kanootilla tai kajakilla liikenteessä, niin tähän on oiva paikka päättää reissu. Me mennään tästä vielä muutama mutka eteenpäin. Sieltä pitäisi tulla toi Kitkajoki oikealla puolella, niin me jäädään sitten siihen Kitkajoen suulle. Ja sitten siitä lähdetään patikoimaan kohti sitä Juumaa. Ja aika lailla patikoidaan sitä Kitkajoen vierustaa siitä koko matka. No niin, me tosiaan rantauduttiin tähän Kitkajoen suulle. Tässä on pari tulentekopaikkaa, laavu ja sitten tuolla kauempana vielä joku rakennus, missä on vielä ehtinyt käymään. Me tässä vähän kokkaillaan ja sitten sen jälkeen lähdetään tuohon suuntaan, eli lähdetään myötäilemään sitä Kitkajokea. Ja sen pitäisi 6-7 kilsan päästä sitten tavallaan yhtyä tai tulla sitten taas siihen karhunkierroksen reitille. Se karhunkierroksen reittihän kulkee tuossa Kitkajoen oikeaa puolta, että meidän pitää sitten siitä toi joki jotenkin päästä vielä yli. Ja mä valitsin tämän vasemman puolen oikeastaan sen takia, että mä katsoin vähän ennakkoon kartasta, että tässä Kitkajoen loppupuolella, ennen kuin päästään siihen karhunkierrokselle, niin tässä vasemmalla puolella pitäisi tosiaan olla jonkinlaisia polkuja, että mahdollisesti sitten päästäisiin vähän helpommin kulkemaan Kitkajoen vierustaa, ennen kuin sitten taas päästään sinne karhunkierroksen reitille. Tehdään semmoinen peliliike, että täytetään backrafti uudestaan ja lähdetäänkin melomaan Kitkajokea ylöspäin. Tää Kitkajoen reunusta on paikka paikalta vähän vaikea kulkea ja polku välillä häviää täällä. Niin mä ajattelin, että on parempi mennä jokia pitkin. No niin, saa nähdä miten pitkällä me päästään oikein Kitkajokea ylävirtaan. Tässä onkin tosi voimakas virtaus tässä joessa. Täytyy yrittää löytää tällaisia vähän vähemmän virtaavia paikkoja. Näköjään ihan sivusta on sellainen paikka ainakin, että pääsee helpommin eteenpäin. Tosiaan tuossa tuli kaveri backraftilla vastaan. Niin sanoi, että tuossa parin kilsan päästä pitäisi tulla ensimmäinen koski vastaan. Sitten varmaan täytyy laittaa taas kamat kasaan. No niin, me tosiaan nyt rantauduttiin tällaiseen laavupaikkaan. Siinä tuli ihan jänniä tilanteita. Siinä ihan ensimmäisessä hankalammassa ja voimakas virtaisemassa nivassa, kun joudun hyppäämään itse siitä backraftista pois. Ja sitten kun itse olin hypännyt pois, niin lumi tietysti sitten hyppäsi toiselle puolelle sitä backraftia. Ja sitten mä olin laittanut tuon mun rinkaan pikkasen epätasapainoon tuohon backraftin päälle, niin lumi tietysti hyppäsi siihen puolelle, missä oli enemmän painoa. Niin se koko backrafti meinasi kellahtaa ylös alasin. Onneksi mä sain viime hetkellä pelastettua tilanteen. Tosiaan nyt toi virta alkoi muodostua niin kovaksi, että yksinkertaisesti en jaksanut enää meloa sitä ylöspäin. Ja sitten vielä kun toi backrafti on niin etupainotteinen, niin kun on tosi kova virta tulee edestä ja on tosi etupainotteinen, niin se keula meinaa niinku sukeltaa sinne niinku veden alle. Ja sitten jos se backrafti lähtee jompaan kumpaan suuntaan, niin se lähtee tosi nopeasti. Niin sitten alkoi pelottaa vähän, että kaadutaanko me
varsinkin jos lumi sitten vielä samanaikaisesti siinä hyppää toiselle reunalle, niin siinä voi käydä sitten hassusti. Mutta tosiaan me laitetaan nyt taas backrafti kasaan ja lähdetään tästä patikoimaan eteenpäin. No niin, me päästiin tuosta patikoiden hyvä matka eteenpäin. Mä pistin tuon backraftin tuosta uudestaan täyteen ja tehdään niin, että melotaan taas vähän tuohon ylävirtaan ja sitten tällä kertaa rantaudutaan tuonne oikealle puolelle, niin pystyy siitä sitten helposti liittymään siihen Karhunkierroksen reitille. No niin, me päästiin toispuoli jokkeen. Pidetään tässä varmaan pieni tauko ja lähdetään sitten lampsimaan vielä eteenpäin. No niin, oransseista merkeistä päätellen me ollaan palattu Karhunkierroksen reitille, mikä on tosi jees. Tuo oli aikamoista tarpumista toi väli tossa äsken. Siinä oli paljon kaatuneita puita ja jyrkänteen reunustalla kävelemistä ja sun muuta vastaavaa, niin hienoa olla tässä tasaisella Karhunkierroksen reitillä. No niin, me tultiin äsken Vennään mutka -nimiseen taukopaikkaan ja pistettiin saman tien teltta pystyyn ja tultiin tänne hyttysiä pakoon. Varmaan tässä vähän pikkasen syödään jotain ja käydään ehkä uimassa ja sitten painutaan pehkuihin. Tänään oli tosiaan aika rankka päivä, paljon melomista ja vielä aika tuommoinen tiukka patikointipätkä siihen päälle, niin aika lailla mehut alkaa ole puristettu tämän päivän osalta. No niin, otettiin kanssa tänään aikainen startti tähän päivään. Meikäläisen pitää olla tänään takaisin Helsingissä, joten ihan tonne Karhunkierroksen loppuun asti ei millään päästä. Et me varmaan käppäillään tonne Juumaan ja siitä sitten ajellaan takaisin kohti Helsinkiä. Mutta tässä tulee muutamia hienoja paikkoja vielä tässä matkan varrella, kuten vaikka toi Myllykoski. No niin, toi Juuma on tuossa ihan kivenheiton päässä, mikä tarkoittaa sitä, että reissu alkaa olla aika lailla taputeltu. Oli kyllä kaikin puolin hieno reissu, vaihtelevia maisemia ja etenkin tykkäsin tosi paljon noista melontaosuuksista, että varmaan nähtävyyden kannalta tai maisemien kannalta varmaan kaikista hienoin melontareitti, mitä on koskaan tähän asti melonut. Mutta eipä siinä muuta. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Se on moro!